Me ihmiset ollaan enimmäkseen sokeita uusille mahdollisuuksille, vaikka niitä olisi käsittämätön määrä suoraan meidän nenän edessä. Ja mä väitän, että joka tilanteessa on mahdollisuus. Meidän täytyy vaan nähdä se ja olla sille herkkiä. Monilta ihmisiltä nykyään puuttuu tuottavia, rahanarvoisia mahdollisuuksia. Ja on kahdenlaisia mahdollisuuksia, on tuottavia ja on tuottamattomia mahdollisuuksia. Ja on vaikeaa nähdä mahdollisuuksia, mutta sitäkin vaikeampi on nähdä mahdollisuuksia, jotka on tuottavia meidän välittömässä todellisuudessa. Ja tämä johtuu siitä, että on tietty kynnys päästäkseen käsiksi niihin mahdollisuuksiin, jotka on tuottavia. Pitää rakentaa päällekkäin niistä mahdollisuuksista, jotka ei ole tuottavia johdonmukaisesti ja strategisesti. Ja tällainen rakentaminen päällekkäin johtaa kasvuun ja kasvu sitten taas tuottaviin mahdollisuuksiin. Ja yksi mahdollisuus, jota itse hyödynnän tässä ja jota säkin voit hyödyntää on, että voit kuvata tai tallentaa ääntä tai videota itsestäsi puhumassa aidosti, innostuneesti ja avoimesti niistä asioista, jotka on sun sydäntä lähellä ja jakaa ymmärrystä niille ihmisille, jotka on sun vaikutuspiirissä. Kun sä teet sitä säännöllisesti ja tarpeeksi usein, niin todennäköisyydet sille, että tuut saamaan lisää mahdollisuuksia kasvaa. Ootko tässä mun mukana? Kerro sun tarina.